Hyvää iltapäivää. Olen Yrjö Hakanen, helsinkiläinen kaupunginvaltuutettu SKP ja Helsinki-listojen edustajana. Yhteys kuntiin ei ole niinkään kaukaa haettu kuin mitä ensiajattelemalla voisi olettaa, koska Kreikassa ei ole kysymys vain Kreikan veloista. Itse asiassa siellä ei ole pitkään aikaan ollut kysymys ensisijasta veloista ja velkojen hoitamisesta. Kreikassa on kysymys suhtautumisesta siihen oikeistolaiseen talouspolitiikkaan, jota Euroopan unionin johtajat, kansainväliset pankit ja oikeisto ovat ajaneet niin Kreikassa kuin muualla Euroopan unionin alueella. Ja politiikkahan on osoittautunut Kreikassa katastrofaalisen epäonnistuneeksi taloudellisessa mielessä. Se ei ole tuonut lainkaan niitä tuloksia, joita luvattiin. Sosiaalisesti äärimmäisen epäoikeudenmukaiseksi, mutta nyt se on osoittautunut entistä paljaammin Euroopan unioninkin tasolla autoritaariseksi ja äärimmäisen epädemokraattiseksi. Kreikkalaisethan ovat jo useamman vuoden joutuneet kokemaan troikan komentovaltaa. Se mitä me olemme nyt viime päivinä nähneet on ensinnäkin se, että euroryhmä Euroopan unionissa on ottanut itselleen sellaisen vallan, jota mikään sopimus ei sille anna. Se yrittää määrätä, mitä jäsenvaltion pitää yksityiskohtaisesti tehdä sosiaaliturvassa, veropolitiikassa ja muilla alueilla, jotka eivät kuulu edes Euroopan unionin toimivaltaan, puhumattakaan euroryhmän toimivallaan. Toiseksi euroryhmä on tehnyt päätöksiä jopa niin, että se on ajanut kirjaimellisesti yhden jäsenmaan, tässä tapauksessa Kreikan valtiovarainministerin ulos kokouksesta ja sen jälkeen ryhtynyt päättämään, mitä euroryhmän nimissä tehdään. Tämä on vastoin kaikkia euroryhmänkin sopimuksia tai menettelytapa periaatteita. Tämä on epädemokraattinen myös siinä mielessä, että suomalaiset joutuvat nyt näkemään, kuinka vaihtoehdotonta on myös Suomen parlamentin politiikka Euroopan unionin kysymyksissä. Minusta oli häpeällistä, että eduskunnan suuri valiokunta hyväksyi muodollisesti yksimielisesti mandaatin, jolla Sipilä ja Stubb lähtivät noihin neuvotteluihin vaatimaan, että Kreikalle ei saa antaa yhtään periksi. Siis tilanteessa, jossa Kreikassa on katastrofi, jossa Kreikan hallitus oli mennyt erittäin pitkälle hakiessaan kompromissia, niin Suomessa eduskunnan suuri valiokunta yksimielisesti siunasi hallituksen linjan, jonka mukaan yhtään ei saa antaa periksi. Millä valtuuksilla Suomen eduskunnan suuri valiokunta tämmöisen kannan otti? Voi kysyä, eikö myös Suomessa ole aika kuunnella jotakin kansalaisia, eikä pienestä piiristä elitin toimesta tehdä päätöksiä.